Hei, olen valokuvaaja Teppo Johansson ja tervetuloa tutustumaan Brokaalassa vuonna 2010 tarjottuun illallismenuun. Brokaala on Aromi-lehden järjestämä vuotuinen ravintolaväen juhla, jossa palkitaan alan parhaat tekijät. Käykäämme pöytään. Ensin oli tarjolla alkukoktail, jota koristi passion hedelmä. Ensimmäisenä oli vuorossa kalalautanen, jolla tarjottiin kylmäsavu tonnikalaa, masabi aliolin kera. Tonnikalan vieressä on silakka sevitse, joka on marinoitu sitruunalla ja ruohosipulilla. Sitten on nieriä, pastrami, jonka päällä on tillipestoa. Ja viimeisenä herkkuna lautasella oli lämmin hummerisotti, joka on valmistettu muun muassa paahdetuista hummerin kuorista, kalaliemestä, vihanneksista sekä valkoviinistä. Toisella alkupalalautasella oli karitsapateeta ja kauden vihanneksia, jotka tammikuussa olivat porkkanaa ja ruusukaalia ja versoja. Lisämakua lautaselle antoivat kikherne-sose, persiliakerma sekä nuo vaaleat pallot, jotka ovat valkosipulijugurttihyytelyä. Pääruokalautaselle oli laitettu meriraputryffelirisottoa, jonka alla on pernoolla maustettua voikastiketta. Risoton viereen tulee tomaattimarmelaadia ja päälle fenkoliliemessä haudutettua merianturaa. Jälkiruokana oli limeposset, jonka päällä oli marinoituja marjoja. Koko komeuden kruununa perikreippi kamppaarivaahto. Jälkiruokaa on mukava maistella suklaapistaasikeksin kera. Illallisen lopuksi nautittiin kahvia ja vanhaa viskiä. Tällaisia herkkuja oli siis tarjolla Aromin Brokaala illallisella vuonna 2010.